Miten minulla on muuten täällä kauhean määrä kiljua oli täällä. Hei, puhelin. Vastaamaan. Se on siinä nyt siis se, kun se langetti tuon puimuriajotehtävän. Joo, ja se sanoi siinä muodossakin, että russakan pellolta. Joten se, se on kauhean isokokoinen pelto siinä. Vissiin juuri se, missä minä näin se hiekka. Tienpätkä, niin se olisi niinku russakan pelto, vaikkei siinä on mitään sosta viittausta siihen. Mutta otetaan täältä näitä turhia nyt pois. En kyllä tiedä, mitä täällä on täällä. Kalja ku siis on, anteeksi, ostoskassissa. Makkaraa siellä oli. Sitten minä tarttisin taskulampun. Noin muistaakseni jotain semmoistakin, että mitään siinä oli, että siinä on jotain semmoista, että tarvitsee sitä moottoripolttoöljyä siinä kanisterissa, johon sitä menee. Tää on siis juuri, koska siinä on aika vähän kai bensaa tai jotain semmoista, en nyt muista tarkalleen. No joo. Noin. Keitelläs nyt eka kahvit. Tosta noin. Annetaan tuon tuossa valmistua tuon noin tuo kahvin eka. Täällä on ihan tämmönen aikamoinen koira ilma. Niin no tossa on pari kaljakoppaa minulla täällä ja makkaraa. Se on hyvä asia. Sitten tänne jää vielä näitä tavaroita. Tää on siis ihan kuin mikäkin semmonen poikamieskämppä. Tää näyttää ihan siltä nimittäin. Tossa nyt ainakin on tää näin tää hias ja semmonen, jolla pääsee sinne ainakin sinne paikan päälle. Oikeastaan hyvä, että saa niinku vihiä siitä, että missä se sijaitsee se puimakone. Eihän sitä voi tietää itse,
itse ainakaan siinä tapauksessa, jos se on. Ai niin, mutta. Hitto, minä en tiedä, onko tässä edes moottoripolttoöljyä. Vai onko tää turvallista? Noin. En kyllä tiedä, että vähän vaikea sanoa, kun olisi aika vaarallista sitä tuohon noin tuohon hiaseen laittaa tätä. Mutta menikö sitä tänne sitten? Siis toho ainakin. Sitten täältä. Ei taida toi mennä tohonkaan. Tai sitten valittiin väärän polttoainelaji. Ei voi mitään. Joo, se tohvakka käytti siinä tosiaan semmoista ilmaisumuotoa kuin ruussakan pellolta. Eli se pelto, missä se on nyt se semmonen se, mikä se nyt on se po, no se semmonen se puimakone, niin se on siis ruussakaa omistamalla tontilla, mutta kuka on ruussakka, niin se on taas täys mysteeri. Enkä tiedä siitä lainkaan. Mutta joo, siinä oli tosiaan, että siihen saa niinku valmistautua siihen hommaan. Hiasessa ei pysty tosin nukkuu, ellei siinä ole sitä sohvaa. Mä teen niin, että minä tajan tonne Peräjärvelle ajaa. Koska sillä ainakin pystyy se. Ja minulta unohtui tää kahvi tänne. Kahvikuppi ja kahvipannu. Toivottavasti siinä nyt ei. Joo, otin minä sen pois päältä. Se on tuolla ylhäällä tuo valkoinen osa. Pientä yksityisyyttä, kiitos Suskilin kanssa. Mielestä siinä jokien talolla saisi edelleen olla se paskahuuska. Koska siinä on ollutkin semmonen alku ja joo, ei täällä ole mitään semmoista, mitä kannattaisi ottaa mukaan.
paitsi ehkä korkeintaan kannu kaksi tahti bensaa. Sitten mihinkä minä sen nyt heitin se? Se on jossain tännempänä kaiketi. Nyt on toi kauppakassi tuolla hiasessa. Se on ihan sillä tarkoituksella. No niin, nyt sitten. Siinä on tuo noi. Sitä voi käyttää ihan laillisesti siinä. Mä ajan tänne. Tänne näin purkaa tänne ohjaamon puolelle, niin ne sitten tossa ja se vielä jälkikiehuukin se kahvi. No, siinäpähän se kiehuu. Nyt voidaan sitten lähteä. Täytyy sinne Peräjärvelle ajaa lyhintä mahdollista reittiä. Mikäli se vaan onnistuu. Joo, ja tietysti jäin sitten juna alle. Olen hiasen kyydissä. Hiasekin näkyy olevan siinä taivaalla, että en kyllä tiedä, että miten nyt sitten pitäisi toimia. Paskan marjat. Tää on sikäli aika persestä tää, että tää saa tähän ainakin nää tavarat ottaa täältä. Ostoskassi. Ne nyt ainakin. Sitten täällä. Mihinkään noin on lentänyt. Ne voi olla tässä suossakin, mutta eri asia, että missä päin. Koska tää suo on semmonen, että niitä on ihan mahdoton niinku löytää tämmöisestä suoalueesta. Pelkästään jo tää hiaseen vetäminen pois täältä suosta olisi sinänsä jo urotyö. En kyllä tiedä, että missä ne voi olla. Jumalauta! No, mä teen sillain nyt, että tähän näin jätän näitä tarvikkeita.
En minä tommosilla tee mitään. Haista paska. No ihan turhakkeita noi spreimaalit, mutta röökiaski minä haluan pitää. Täytyy tähän asiaan palata vielä myöhemmin. Että tää niinku selviäs. Näitä olette myös kypäräänkin. Että tällä voi edetä. No niin, nyt sitten. Tästä lopultakin pääs lähtemään. Ja kuten näkyy, niin minulla on tommonen valikoima tossa noita tavaroita. Mitä minä sit kannan mukana, niin kypärää nyt ei tarvi repussa pitää, koska se on minulla päässä. Mutta minä siinä myös tarvitse kaksi tahtipensa sitten. Tuli todettu, että dieselkannu on täynnä, mutta sitä en tiedä, onko siinä dieseliä vai sitä moottoripolttoöljyä, mutta jompaa kumpaa. Sitten on siinä eväksi makaronilaatikkoa ja mitähän täällä nyt sitten on, sohva, että voi nukkua tien varressa. Sitten siinä on olutkoppa. Työmiehen salaattia siellä nyt ei tällä kertaa ole. No mitä nyt? Joo. Kyllä se tosiaan nyt on siellä. Oliko se nyt? Tossa on ilmeisesti ne russakan pellot sitten, että joku russakka niminen tyyppi omistaa noi pellot tuossa vieressä. Mutta se russakka on minulle ihan täys mysteeri. Jostain tiedä hevon paskaakaan, jos totta puhutaan. Ensin täytyy tässä vähän mopolla ajaa tänne. Toi ei oo se oikee lato, vaan se on täällä vielä kauempana. Tuolla se näyttäis oleva. Jaha, tässä se. No niin. Noin. Nyt sitten se ollut se pensa sentään maahan. Se on tämä, mikä pitää sinne se yhden tyypin tilalle ajaa takaisin. Se on niinku tähän tulee aina. Niin on tässä tosiaan samanlainen ääni kuin hiasessa, että ensin sitten otan muutamat kuvat. Noi tommoset, noi makaronilotjut, ne kulkee täällä. Sitten on täällä sitä tilaa täällä sisällä näköjään sen verran, että
Tänne niin saisi tuo olut kopaan. Ees. Onkohan täällä ollut tällä tilalla niin Naikkonen puimassa? En tiedä. Se oli vaan sosta pohdiskelua. Kypärä ja mopokin tuli ikuistettua samaa kuvaa. No joo. Ei se haittaa. Joo, tota ei saa tosta ollenkaan irti, se on siinä niinku kiinni toi toinen varoituskolmio. Ohjaamo hytistä kuvaa. Siellä on ihan tuolla niin toi, mistä tuon saa päälle. Noin. Tässä tuleekin aika mielenkiintoista, että miten tätä ohjataan. Varsinkin kun tää on semmonen aika hidas tämmösenä, no tämmösenä niinku työvälineenä tai semmosena. No niin, siinä ja jahas, siinä tulee nälkä vähitellen. No se on tolla korjattu. Näin. Kohta sitten puimakone naksuttamaan, mutta tänne sitten toi kypärä tohon. Sitten täältä periaatteessa minä voisin viittää ton oponkin. Nostaa tonne, no. Tee se nyt. Siis tuotosta oli tarkoitus saada tonne. Sitten ei ainakaan kyllä tiedä, mutta ainakin tietää sen, että kuka nämä pellot, nämä isot pellot tässä näin omistaa. Mä vähän luulen, että tää joutuu tämän mopon jättää tänne, kun se ei tähän ohjaamon mahu. Paskan marjat. Sanon minä suoraan. Tota, tosta toi. Mä tähän mopoon laitan vähän tota tänne. Käsä siinä pystyssä pysyy.
Mihin täältä on muuten nyt nää kaikki nää lähtenyt nää? Siis kaks tahti, bensa, sohva. Sovi toi. Sä paitsi tohon tarvii tohon kumminkin, kun siinä on muistaakseni aika vähän sitä jäljellä sitä polttoainetta. No niin. Siinä on. Sitten tota täällä, kun se on tässä, näyttäis olevan joo. Niin no kyllähän se kuluu tietysti kai hitaasti se tän polttoaine, mutta epä tästä nyt oo sillain kokemusta. Kohta tietysti on. Joo, se oli ihan tyhjä. Kyllähän moottoripolttoöljykin on ihan laillista tässä, että sen suhteen ei mitään. Sitä ei mene sinne enempää kuin 20 litraa. Sitten toi kiinni, toi korkki. Ja kun on tuolla ne. Joo. Oli tonne vähän sivummalle lentänyt noi. Tommoset nää. Makaronilotjut. Mä niitä ihmettelin, että missä ne on. Tässä on kai samanlainen se käynnistysmekanismi kuin traktorissa olettaisi. Niin. Mut ei muuta kuin puimakone naksuttamaan. Joo, ja jatko sitten seuraa. Elikkä täällä sitten tosta tota kaasua. Toi kontrolloi näköjään parkkijarrua. Nopeudenhallinta. Näkää sitä, että mikä tässä mättää.
Tuolla pyörällä ei oo mitään merkitystä tuolla. Ei kun ton pitää olla starttiasennossa varmaan. Mä arvasin se. Tässähän se puimakone naksuttaa sitten. Sillä on vähän niinku sanaleikillisesti asia ilmaste. Melkein samanlainen tässä oli tää käynnistysmekanismi kuin tuossa traktorissa. Joo. Se juuri vielä sekin, kun tää on tämän kauhean hidas tämmösenä ajoneuvona, niin vaikka ajais täysillä tätä näin, niin ei tää silti tästä tän nopeampaa niinku tunnu liikkuva. Ai niin, mut täytyy tässä sivummalla koittaa vähän mennä, että noi autot ei törmäile tähän suotta. Se olis minusta muuten kiva, jos tässä olisi sillä, että tähän tulisi tähän My Summer Carpeli, niin myös tota metsästystä. Tai sit jos se ei oo mahdollista jostain syystä Topless Gunin mielessä, niin sit joku saa lintujen katselu. Kas sieltä tulee, sehän on se surullisen näköinen mies. Kyllähän sitä nyt aina noita ystäviä täytyy sentään tervehtiä, että ei saa olla epäkohtelias. Poliiseja ei ole tässä vielä näkynyt. Se on kumma, että niitä jos sentään tullut tohon minun ovelle, niin siis oven taakse kotiovelle. Teimon kaupallakaan niitä on näkynyt tässä itellä. Että mä en kyllä tiedä, että mikä siinä nyt on syynä, että niitä ei näy niitä poliisisetiä. Mikä ihme siinä niillä on semmonen asenneongelma. Kaiken maailman noitakin on täällä. Missähän täällä on toi? Niin, mutta täytyy tota janoa vähän saa vähenneltyä. Siinä meni Nivalan kaljarekka, jota ohjasi Kaukalon Pekka. Justiinsa.
se kanssa aikamoissa, kun on, että puimakone naksuttaa. Aihan se sinänsä. Jaha, siinä tulee kuusta eteen. Tai siis kuusen havuista. Se on vähän pöhlösti ilmastu minulta. Mikä siellä nyt oikein? Ei, kun se oli toi yksi helekkari. Kaahaileva mulkvisti. Mikä ihme kiire silläkin nyt oli? Hyvin tää kyllä. Jännä paikat tässä myös samalla on. Harmi kun tässä on ylävaihteistoa. On vaan tavalliset nää perusvaihteet 1-3 ja sitten parkkivaihe sekä neutri, eli 5 vaihe, eri vaihetta tässä löytyy. Joo. No. Se on kyllä kans. Täytyy tää pysäyttää. No niin. Sitten tota täältä. Noi. Vittu kun minulla toi nälkä nousee jatkuvaan asti. Se on juuri toi, kun on toi krapula niin korkealla. Niin noihän se kai ihme on. Vähän ottaa muutamat semmoset kuvat tähän. Tai tämän osalta siis tarkoitan. Mut joo, tässä voisi jatkaa matkaa. Täytyy vähän tyhjätä tuota rasikukkoa. Täytyy toivoa sitten, kun tässä ajaa, että tässä on missään poliisella, niin sitä lukevaa tutkaa. Se olisi aika pirullinen. No, takaisin ajotilaa. Rikos tää päällä sitten jatkuvasti, kun tää heti meni kakkosvaihteelle, kun minä tää laitoin niin sanotusti
päälle. Enpä sitä tiennyt, mutta ainakin muistan seuraavalla kerralla, kun tulee tää samainen tehtävä. Tosiaan kyllä tiedät, liittyykö sitä leikkuupulmuri johonkin toiseenkin tehtävään. Väkisinkin tahtoo mennä tonne. Niin no sehän olisi, jos olisi semmonen tienristeemä, niin siinä pystyis. Tässä Pekka Morse siinä. Joo, tää aika lailla hirasta touhua. Mitä tässä nyt tapahtuu oikeestaan? Siis liikenneonnettomuus, mutta minkä suhteen? Ja mikä minuun törmäs? Voi helvet.